Markus Raivio Kulttuurin ja hyvinvoinnin liitosta Kukunorista tervehdys. Musta tuntuu, että me eletään sellaista aikaa, jolloin yhteistyön merkitystä korostetaan tosi paljon. Se on nykyään usein vaatimuksena rahoittajille ja se on useamman johtajan huulilla useammassa juhlapuheessa. Mä oon kuitenkin huomannut, että semmoinen todellinen ja syvä aito yhteistyö, niin se vaatii yllättävän paljon. Se on todellinen moniottelun laji. Yhteistyö on esimerkiksi vahvasti tahtolaji. Se edellyttää halua ajatella ja toimia jotenkin yhdessä. Mä en kuitenkaan tarkoita, että siitä pitää aina ja joka päivä tykätä, mutta se edellyttää sellaista uskoa, että yhteistyön kautta syntyy enemmän kuin yksin tekemällä tai jotenkin vastakkain asettelemalla. Yhteistyön perustaksi tarvitaan joku yhteinen tavoite, jonka kaikki osapuolet kokevat jotenkin merkitykselliseksi ja ovat myöskin valmiita tekemään työtä sen eteen. Mä oon myös huomannut, että yhteistyö pitäisi olla molemmin puoleista. Jos toinen osapuoli on yksipuolisesti vaatimassa itselleen arvostusta tai jonkinlaista palvelemista, niin jos hän kokee olevansa jotenkin erikoisen, asiantunteva ja taitava ja siitä syystä erityisasemassa, niin sitä tuskin enää maailman tältä laidalta sellaista yhteistyötä saa. Se itse on valmis antamaan toiselle sitä samaa arvostusta. Sellainen yhteistyö on kovin lyhytkestoista ainakin. Minusta hyvä yhteistyö sietää myös virheitä ja puutteita, kunhan se luottamus on kunnossa. Joskus yhteistyö on myöskin luopumisen rohkeutta, jopa siitä yhteistyöstä. Joskus kumppani, jonka sä luulit tavoittelevan hyvinvointia muille, niin tarkoittikin sitä pääasiassa itselleen. Kun arvopohja ja päämäärä yllättääkin erilaisuudellaan ja luottamus alkaa karista ja ponnisteluista ja peiliin vilkuilusta huolimatta, niin siitä kumppanista on tullut sulle jonkinlainen kivi, niin silloin on aika luopua sellaisesta yhteistyöstä. Musta tuntuu, että meidän kulttuurissa toimimattomastakin yhteistyöstä luopuminen niin nähdään usein epäonnistumisena tai jonkinlaisena häviönä. Vaikka me tosi hyvin tiedetään kaikki, että se on joskus ihan välttämättömyys, jotta joku uusi vaihe voisi alkaa. Me ollaan Kukunorissa usein todettu, että aina kun yhteistyötä on mahdollista kokeilla, niin sä voit olla varma siitä, että ainakin meidän kanssa sä olet oikeassa paikassa. Vanha viisaus sanookin, että yksin sä voit päästä aika nopeasti, mutta pitkälle sä pääset vaan yhdessä jonkun toisen kanssa. Me tarvitaan yhteistoimintaa. Ja se onkin sellainen laji, että siinä on sellaisia sosiaalisen vuorovaikutuksen tasoja, jotka syntyy molemminpuolisesta luottamuksesta ja siitä, että molemmat osapuolet arvostaa toisiaan. Me tunnetaan toisemme ja voidaan luottaa, että se pitää, mistä me ollaan sovittu. Että me mennään jotenkin samaan suuntaan. Sellaisesta yhteistyöstä siitä saa ihan hirveästi, siinä on ihan mieletön voima. Mä toivon, että me voidaan rakentaa sellaista yhteistyötä ja sellaista yhteyttä toisiimme. Ja kulkea jotenkin yhdessä oppien kohti sellaista kestävää ja voisiko sanoa kokemuksellista yhteistyötä. Mä toivon mitä parhaita syksyä sulle ja toivottavasti nähdään pian, vaikkapa yhteistyön merkeissä. Moikka.